rutina kävi. Yli 1600 rutina kävi ja kävi ylös asti. Mistä se johtuu, että se kävi ylös asti? Mitä teitte? Tää? En tiedä. Niin, miksi se kävi ylös? Miksi se veti ylös? Niin, miksi se kävi? Se oli helvetisti painettakin suoraan. Eli kato se... 1.8 muutettiin varoitusvalo. Niin, joo, kato se kävi tuolla... Mutta nyt täytyy sanoa, että nyt tuli penkin pohja. Ja nyt rupesi vesikin jo kiehumaan, kato kun se on niin kuumaa, niin se tuli jo, nyt oli normaalia höyryä. 1.8 kävi parhaillaan, meinasin nostaa käden ylös, että pysy lopetetaan. Mutta ei kyllä se sitten rauhoittu siihen. Nyt voin sanoa, että nyt oli tehoa ja painetta. Koska täytyy ottaa vähän rikki. Joo, täytyy nyt sanoa jälkikäteen. 1606. Hyvä miestari. Taisi se tavoittaa tuossa pikkusen ennen 7000. Tavoitti joo. Ei se ottaa kiinni tuossa vasta kun tuolla... Tavoitti joo. Siinä on päässyt liikkeelle. Kyllä se tavoitti se. Ihan on oikein näköiset kaikki joo, ei siinä mitään muuta, kun se on rupee vähän laihenemaan.